Hei! Tällä videolla esitellään niitä vaiheita, joita usein liittyy fysiikan ongelmien ratkaisemiseen. Fysiikan ongelmien ratkaisuprosessit voidaan melko yleisesti jakaa muutamaan vaiheeseen, eli visualisointiin, mallinnukseen, ratkaisemiseen ja arviointiin. Ja parhaiten näitä vaiheita ehkä voi esitellä sitten esimerkin avulla. Jolko on ratkaistavana oleva esimerkkitehtävä seuraavanlainen? Laskettelija, jonka massa on annettu 70 kiloa, lähtee liukumaan suksilla alas pitkää lumista rinnettä, jonka jyrkkyys on 20 astetta. Ja sitten kysytään, että mikä on laskettelijan saavuttama rajanopeus. Ja annettu vielä lisätietona, että suksien ja lumen välinen liukukitka kerran on 0,1 ja ilmanvastusta ei voi jättää huomiotta. lähdetään sitten ratkaisemaan tätä tehtävää vaihevaiheelta. Ja tässä ratkaisussa voi tulla esiin fysiikkaa, joka ei vielä välttämättä ole tuttua, mutta ei nyt juututa siihen, vaan yritetään keskittyä isoon kuvaan ja tämän ratkomisen eri vaiheisiin. No ensiksi pyritään hahmottelemaan, että mistä oikein onkaan kyse, ja pidetään maalaisjärki mahdollisimman paljon mukana. Eli piirretään realistinen kuva, jossa on suurin piirtein oikeat suhteet, kalteva taso, laskettelija, liike alaspäin. Ja ilman vastus. Ja mietitään hieman, että mitä tässä oikein tapahtuu, vaikkapa liikediagrammin avulla. Kappale lähtee paikoiltaan, kiihtyvyys on alaspäin ja vauhti kasvaa, kunnes sitten tuuli tuivertaa niin kovin vastaan, että vauhti ei enää kasva. Meillä on tasainen nopeus, eli se rajanopeus, mitä kysytään. Ja koska tämä tilanne nyt on melko realistinen, niin voidaan arvioida, että myös tämän rajanopeuden tulisi olla jollain lailla realistinen. Ehkäpä jotain 10 ja 100 kilometrin tuntivauhdin tietämillä. Emme sitä tietenkään tiedä kovin tarkasti, mutta mikäli saamme loppujen lopuksi tuloksen, joka on kovin paljon erilainen, voimme epäillä jonkinlaista laskuvirhettä. Eli tämä on meidän hypoteesi. Tätä nopeuden muuttumista ajan mukana voi hahmotella myös vaikkapa kuvaajan avulla, Eli nopeus lähtee täällä nollasta ja sitten saturoituu tähän rajanopeuteen. Joka tapauksessa näiden pohdintojen jälkeen meillä on jo hyvä kuva siitä, että mitä tilanteessa varsinaisesti tapahtuu. Sitten aletaan mallintamaan tilannetta, eli pilkotaan sitä pienempiin paloihin. Jaetaan tämä maailma ympäristöön ja systeemiin. Systeemi, meillä on täällä laskettelija, eli kappale, jota päätetään mallintaa ihan pistemäisenä kappaleena, jonka massa on tämä 70 kiloa. Tämä ympäristö kuitenkin vuorovaikuttaa laskettelijan kanssa ja kohdistaa siihen voimia, painovoiman, kitkan, tukivoiman ja ilmavastusvoiman. Kiinnitetään tässä vaiheessa myös koordinaatisto ja valitaan se siten, että x-akseli osoittaa tässä rinteen suuntaan alaspäin koska tällöin liike tapahtuu vain yhden koordinaattiakselin suuntaan ja laskut helpottuvat. Jatketaan mallinnusta edelleen ja piirretään vapaakappale diagrammi pistemäiselle laskettelijalle tähän valittuun koordinaatistoon. Nämä voimien suunnat ja suuruudet tulevat sitten vuorovaikutusten mallintamisesta, eli painovoima on alaspäin, rinteen tukivoima ylöspäin ja kitka ja sitten ilmanvastus liikkeen suunnalle vastakkaisesti. Tämä ilmanvastuksen mallintaminen vaatii hieman enemmän miettimistä, sillä ensinnäkin meidän tulee valita, että miten tätä voimaa mallinnetaan. No, tämä on eräs tunnettu malli ilmanvastusvoiman suuruudelle, joka riippuu ilman tiheydestä, nopeudesta, mutta myös kappaleen geometriasta ja poikkipinta-alasta. Eli mitä suurempi kokoinen laskettelija on, sitä suurempi on ilmanvastus. No tehtävässä näitä arvoja ei ole annettu, joten ilmeisesti meidän tulee arvioida jokin lukuarvot, esimerkiksi puoli neliömetriä laskettelijan pinta-alaksi. No Harmaa, että hiuksia tehtävissä usein aiheuttavatkin tällaiset tilanteet, joissa on mahdollisuus valita jotakin tai jotakin pitää arvioida. Eli toisin sanoen tehtävät eivät aina automaattisesti ole yksiselitteisiä ja suoraviivaisia. Niissä vaaditaan omaa aloitekykyä ja harkintaa. No nyt tilanne on jo aika pitkälle mallinnettu ja seuraavaksi hahmotellaan se varsinainen periaate, jonka avulla rajanopeus saadaan ratkaistua. Eli alussa ilmanvastus on pieni ja vauhti kiihtyy alaspäin, koska voima osoittaa tuonne alarinteeseen. Ajan kuluessa vauhti kasvaa ja ilmanvastus myös täällä kasvaa ja kiihtyvyys pienenee, koska tänne tulee tämä ilmanvastusvoima, joka työntää sitten ylärinteeseen. Rajanopeuden saavuttaminen siis tarkoittaa sitä, että vauhti ei enää muutu, eli kiihtyvyys on nolla, eli Newtonin toisen lain perusteella kokonaisvoima on nolla. Ratkaisun periaatteena on siis se, että etsimme matemaattisesti sen nopeuden, jolla tämä kokonaisvoima sitten on nolla. Ja tällä periaatteella on vankka perusta, tässä Newtonin toinen laki. No sitten vain ratkaistaan tämä yhtälö matemaattisesti. Ja tässä vaiheessahan kaikki varsinainen ja vaikein fysiikka on jo takanapäin. Eli ongelma on mallinnettu realistisesta tilanteesta suoraviivaiseksi matemaattisesti ongelmaksi. Eli ei kun ratkaisun kimppuun. Niin voimavektori on nolla, on kahden komponentin yhtälöryhmä, joka sitten ratkaistaan mieluisalla tavalla ja parin rivin laskun jälkeen saadaan matemaattinen lauseke tälle rajanopeudelle. Sitten sijoitetaan tähän lausekkeeseen lukuarvot ja dimensiot ja saadaan tulokseksi noin 80 km tunnissa. Ja ratkaisu on siis siinä, mutta hanskoja ei kannata koskaan lyödä tiskiin vielä tässä vaiheessa, sillä erittäin tärkeä vaihe tehtävien ratkaisussa on sitten tämä ratkaisun arviointi. Ensinnäkin pysähdytään tarkastelemaan tätä lukuarvoa ja pohditaan, vaikuttaako se järkevältä. Toiseksi, mikäli lausekkeen dimensioita ei tullut tarkistettua tässä vaiheessa, ne on hyvä tarkistaa erikseen, koska jos lausekkeen dimensiot ovat väärin, niin tulos on varmasti väärin. Ja tämä on erittäin tehokas varmistuskeino. Mutta tämän lisäksi tätä lauseketta kannattaa arvioida myös fysiikan kannalta. Esimerkiksi on järkevää, että rajanopeus kasvaa massan tai geen kasvaessa ja että se pienelee pinta-alan tai ilman tiheyden kasvaessa. Rajanopeuden riippuvuutta myös rinteen kaltevuudesta alfa voi pohtia. Tästä muodosta huomaa esimerkiksi, että jos tämä kulma on liian pieni, niin liikekitka pysäyttää liikkeen, eli rajanopeus on nolla, mikä vaikuttaa järkevältä. Tai että jos kitka on hyvin pieni, niin rajanopeus kasvaa jyrkkyyden kasvaessa mikä on tietenkin ok, eli kun kulma kasvaa, niin rajanopeus täällä kasvaa. Tai että jos rinne on pystysuora, mikä on tietenkin älytöntä, mutta mikä on tästä kaavasta mahdollista tarkistaa, niin tilanne täällä vastaa vapaata putoamista täysin pystysuoraan. Ja nämä kaikki tulokset vaikuttavat järkeviltä. Ja nyt hommat alkaa olla jo takanapäin, mutta jos vielä tarkastellaan tätä ratkaisuprosessia näin kokonaisuutena. Eli täällä alussa lähdetään liikkeelle realistisesti ja kokonaisvaltaisesti, hahmotellaan tilanne, asennetaan koordinaatisto, mietitään hypoteeseja, jotka ovat hyödyllisiä varsinkin sitten arvioinnissa. Kirjoitetaan tunnetut suureet, tuntemattomat suureet ja niin edelleen. Mietitään, mitä siinä systeemissä ja tilanteessa tapahtuu. Sitten edetään mallinnukseen, eli tehdään oletuksia, mietitään, että mikä on se periaate, millä me tämä ongelma ratkaistaan ja edetään koko ajan kohti matemaattisempaa ja täsmällisempää tilanteen kuvailua. Tämän mallinnuksen päätteeksi tämä ongelma on saatu muotoiltua puhtaasti matemaattiseksi ongelmaksi, joka sitten ratkaistaan suoraviivaisesti. Ja erittäin tärkeänä kommenttina, että tässä ratkaisuprosessissa tulisi etenkin välttää hyppäämästä liian varhain tähän matematiikkaan ja kaavojen pyörittelyihin. Koska se on usein syy siihen, miksi tehtävä koetaan vaikeaksi. Koska se tarkoittaa, että koko tämä visualisointi- ja mallinnusosuus pyritään suorittamaan yhdellä haukkapalalla ja heti ensimmäisellä kaavalla välittömästi, kun kynän laskee paperille. Sitä tulisi pyrkiä välttämään. Ja tätä matemaattista ratkaisua jopa tärkeämpää on sitten saatujen lausekkeiden varsinainen arviointi. Eli ovatko lukuarvot ensinnäkin järkeviä? ja tässä on hyvä muistaa ihan maalaisjärki, kaavojen dimensioiden tulee täsmätä, samoin suureiden vektoriluonteet, eli jos kysytään esimerkiksi vektorisuuretta ja vastaus on pelkkä luku, voi olla varma, että se on väärin. Lausekkeita voi myös tarkastella myös piirtämällä kuvaajia, joko ihan paperille tai vaikka vain mielessään. Arviointikeinoja on monia, mutta tärkeintä on, ettei tyydy pelkän luvun saamiseen, koska arviointia tehdessä myös oppii. No, ongelmia on tietenkin monenlaisia ja kaikkia niitä ei ratkaista aina juuri samalla sapluunalla, vaikka nämä visualisoinnin, mallinnuksen, ratkaisemisen ja arvioinnin vaiheet usein niissä näkyvätkin. No oli prosessi mikä tahansa, on aina hyvä hahmottaa, että missä on menossa tämän tehtävän ratkaisussa. Sillä tehtävien ratkominen helpottuu aina, kun ne jakaa osiin. Älä siis yritä syödä koko tehtävää yhdellä haukkapalalla. Ja erityisesti fysiikan opiskelussa älä tyydy ratkaisussa pelkkään numeron saamiseen, sillä se ratkaisu koostuu eri representaatioista. Tietenkin tästä luvusta, mutta myös ja etenkin tästä matemaattisesta lausekkeesta ja sen muodosta, sillä se sisältää paljon paljon fysiikkaa. Se koostuu liikkeen kuvaamisesta, kaavioista ja diagrammeista, funktioiden kuvaajista. Ja eräs tärkeä ratkaisun muoto on myös suullinen esitys. Ja sitä etenkin kannattaa harjannuttaa aina muiden opiskelijoiden kanssa. Eli fysiikan ongelmien ratkaisut ja ratkaisuprosessit on hyvä aina pyrkiä esittämään useilla eri representaatioilla.